Oi, pitääks Tosifania osata laulaa? Kaikkihan on synnynnäisiä Tosifania. Osaat sä laulaa? Ei, osaa huutaa. Eli huutaminen on tärkeää? Kannustaminen on tärkeää. Luottaminen. Mikä on semmonen paras kannustushuuto kautta laulu? Hurraa! Värit ovat sankarten hurraa! Hurraa! On ympiä jo Litmanen ja Eremekko Väyrynen on Suomi! Afrikka nyt matkalla! Sininen ja valkoinen hurraa! Hurraa! Värit ovat sankarten hurraa! Hurraa! On ympiä jo Litmanen ja Eremekko Väyrynen on Suomi! Afrikka nyt matkalla! Kannattajien pelissä jonkun verran. Onko ne ärsyttäviä? Eikö viinnoskannattajat aina ärsyttäviä? Mikä niistä kaikista ärsyttäviä? Provosointi. Kuinka sä luulet, että voittaa? Se hirveän moni veikkaa Venäjää, mä veikkaan. No mikä on lopputulos? 3-0. 2-1. 3-0, Liittinen eikä 3. Valkoinen, sinivalkoinen, se on väri meidän sydänteen. Ja asennettu! Siis kyllä siellä nyrkit kävi selkeästi. Ihan tuolla alussa oli jo selkeästi, että toi nyrkkejä vaihdettiin ja sitten tossa taisi olla lisää. Siellä lenteli jotain tiiliskiviä ja kaikkia muuta. Joo, kiviä ja pulloja ja tölkkejä, lähinnä täysiä tölkkejä ja ihan kaikkea. Kiviä näkyi tässä tiellä ja tölkkejä. No näin sä jollekin jos sattunut pahemminkin? Ei oikeastaan näkynyt mitään kelkkaissa sattunut. Pelottaako täällä olla täällä kulkuessa? No onhan tossa aika paljon noita poliisia, mutta ei sitä ikinä tiedä mitä tossa tulee ton
poliisien yli, että kyllä nyt vähän kieltämättä.